pyssy pamahtaa ja aivan tasapäisesti lähdetään ja pienellä erolla Britin ensimmäinen, mutta eipä ole siinä kyllä kovin paljon eroja. Kyllä ottaa, nyt ottaa Britit pikkasen kaulaan osuvat ensimmäisenä altaasta. Töppöset lyöpi vähän sen vastustajille, mutta nyt Britit tulee ensimmäinen. Harrastuksia ei tarvitse luoda. Ja näin, pyssy paukkaa, Joni laukkaa ja Joni Juntunen painuu ensimmäinen vesihautaa. Se on tuttu paikka hänelle, siellä hän viihtyy, mutta hän ei jää nautiskelemään enempää. On painanut Toni ja Turun pihemmästi vastaan eukkosella, antaa äkkiä kyyti. Sitä ihmisellään selässä. Tontturena siihen toimeen ja vauhtia riittää Jonille huoneesta toiseen kannattaa. Maailmanmestaruus Suomeen. No niin, ja sitten muistakaa, sitä menee täydellä. Ja näin, ja ensin lähtee lentänsä. Ja antaa toistaan kalususta. Ja auttaa sen. Ja siellä ei nimittäin pitkään minulta tekee, että niin se täydellä. Hyvä, hieno hyppy. Jaksa vielä seuraava. Aina! Ei ollut, yritettiin saada pikkusen lähtö maaliviivan alle.